Hyvää sunnuntai-huomenta. Kello on 7:30 aamulla. Valmistaudutaan syntymäpäiville lähtöön. Leivarissa on tulet jo. Pitää lämmittää heti aamusta, kun ollaan päivä pois. Juhla-outfitti, Resu-Pekka-housut, mutta mulla oli tossa reikä tullut tuohon saumaan. Tää on siis S-Marketista ostettu tämmönen haussin villapaita varmaan 6 vuotta sitten. Niin humpelin sen tuossa äsken sen reijän pois, että paida ei tarvi nyt olla ihan Resu-Pekka. Sitten vielä hiukset. Hei, mä laitoin illalla värin poisto. Siis blondin paluu. Lauralle tein prinsessaletit. Laura halusi prinsessaletit. Mites Viljami, sun hiukset laitetaan? Viljami outfitti. Farkut, valkoiset sukat ja valkoinen paita. Hieman häikäisee, mut nätti keli. Mä vähän ajattelin, että saanko mä mitään video aikaiseksi. Käytiin syntymäpäivillä ja tuolla naapurikaupungin Tokmannilla. Mä nyt näytän, mitä me ostettiin Tokmannilta. Viljamille tämmönen ensimmäinen nokkamuki. Laura rakas! Viljamille nokkamuki. Tää on joku ensimuki juttu. Siinä pääset heti sitä maistelee. Isäntä otti näköjään suihkusaippua. Sitten tuossa meidän kylän Tokmannilla ei ole poika vauvalle yhtäkään podia. Niin tuolta löytyi tarjousrekisteri 74 senttisen tämmöisen. Musta oli aika kiva kuosi. Tässä oli jotain autoja ja lentsikkaa ja junaa. Tää oli jotain vitonen tälle jäi hintaan. Ja myöskin housut on vähissä oman kylän Tokmannilta, niin tuolta nyt löytyi 68 senttiset. Viljamilla on tällaiset, oli 56 senttiset siilihousut, niin nyt olisi vähän isommat. Viljamille tätä kylpysaippua, sitten Viljamille sukkia. Onpas värikkäitä. Nämä on päällikkö valinnut, en olisi kyllä itse ottanut sinisiä. Sitten näitä sieniä, millä pesen muun muassa vessa-allasta. Tää oli jotain euro 50. Tykkäsin tästä väristä, että mustavalkoista. Perhekalenteri on kyllä päällikkö nyt ottanut hyvän värivalinnan, mustavalkoisen. Moderni, 2024. Ja sitten tää, missä nämä nyt oli nämä ostokset, niin tästä tulee Viljamin lelulaatikko. Ja tähän on tää kansi sitten myös. Nämä oli yhteensä nämä ostokset jotain 60 pintaa. Minä olen tuosta synttärireissusta henkisesti niin uupunut, että ei mitään tolkkua. Osa oli niinku tuttuja siellä, mutta sitten oli vieraita ihmisiä ja tässä menee mun niinku raja, että nyt ei taho on ihan niinku kaikkensa antanut olo. Penni on mörrimöykky. Mihin se meni? Siellä se on. No niin, teitkin tosi hienon kilpikonna. Ja tässä on tähtiä. Ai, siellä on tähtiä tuolla kilvessä. Tosi hieno. Lauralla kanssa kyllä nyt tämmönen tarve tehdä yksinään jotain. Toteuttaa itseään. Kello on siis ihan kohta 4 ja mä oon ihan niinku hukassa, että mitä mun pitäisi nyt tehdä. Mä rutiinit on täysin rikki nyt. Huomiselle ainakin kauppalappua, vaikka kuin pitkä lappu tässä, niin jouluruokia. En todellakaan tee mitään itse. Paistetaan kinkkuja. Melkeinpä siinä. Ehkä kalaa, uunikalaa ja keitetään perunat. Mutta nuo laatikot ostaa ja rotolli ja sienisalaati. Sitten tehdään perusruokaa ja mä haluaisin tehdä joku tuore kaku, joku jouluisen tuorejuustokaku, joku pipari juttu. Lähden laittaa puukattilaa lisää puita. Päällikkö laittoi sinne tulet. Täällä on ihan tosi vähän pakkasta, ehkä 2 astetta. Samalla yritän kasata itteeni tästä päivästä. Miten voi mennä näin pihalla, niin käy jossain. Mä oon siis ihan kuutamolla, että mitä tapahtuu. Noin ikkäästi. Pesää täynnä. Huomenna viedään Laura hoitoon ja käydään siis kaupassa ja jotain tonttuhommiakin pitäisi tehdä vähän sen. Ja tultiin kuusen alle. Sisko Maja Kassialma on taas kantanut kaikki
roinaansa tänne, niin vähän leikkimään. Liljan kanssa. Ui, nyt se tuli kuule korkkia kantta ja tommonen haija. Tämpiä pyrkiä. Oho, pyllypyyhet paketti. Tää on kiva, kun se rapisee. Laura on suorittanut hoidossa tommosen joulutontun taitokokeen. Tää on aika hieno tämmönen kunniakirja. Mitä siinä taitokokeessa piti tehdä? Siinä tehtiin näitä tämän pelun, niin tässä piti tämä aikuraautti tehdä tämmöisiä piilitämmöisiä satakaijutyitä. Tässä aikuraautti antoi tämmöisen joulujutun sitten. Minä tein sitten, sitten mä aikuin saa apua ja sitten tässä tein tähän ketuita ja takana tämmöinen ketu ja laudan kuva ja sitten tämä piilin okapaikka tämmöisen satakaijutyitä. Niin. Laura soittaa tuolla jotain lelua tuolla Viljamille. Tästä vlogista tulee nyt tosi tympää, koska tämä mun päivä oli tämmönen vähän erilainen. Eilinen video, kun mä kerroin mun salkkarikokemuksista, niin sai ihan kivasti näyttöjä. Haluatteko te lisää storytimea? Mä voisin kertoa storyn siitä, miten mä sain aikanaan 18-19-vuotiaana, kun mä olin töissä paikallisessa, ei täällä Keski-Suomessa, vaan Kanta-Hämeessä, niin paikallisessa keskiollut baarissa töissä. Ja miten mä onnistuin saamaan, no välillisesti, että se ravintola menetti anniskeluoikeudet 2 viikoksi. Jos arvaat oikein, niin lähetän kahvipaketin. Mä kerron huomenna, miten se meni. Sen verran voi paljastaa, että mun oikeustaju oli korkea jo nuorena. Kello alkaa tulla 5:30 ja aletaan iltapala hommiin, niin mä päättelen nyt tämän videon tähän ja jatketaan sitten huomenna. Kiitos kun katsoit. Moikka!